Terve. Terve ystävä piirit. Huutaa se sävelliäkin. On lentäjä poika, kuin sankari myös itsekin. On lentänyt korkeammalle kuin muut, kun isänikin paremmin. On lentäjän poika, kuin sankari myös itsekin. On itsekin haavenut lentäjäksi, mut en oo päässyt niin pitkälle. On lentäjän poika, sankari myös itsekin. On haavena ollut lentäjä, pääsis Kanarialle omalla koneellaan. Päivän säde kultasipi löysi ystävän. Hän oli niin herttainen. Sanoit, olet silmieni lämmin sydän rakkauden. Päivän säde viimeinen. Sanoit, olet kultaseni lämpö taika rakkauden. Päivän säde kultainen. On päivän säde viimeinen tuo lämpö rakkauden. On sydän ystävä mulla hertainen. Sanoit, olet silmissäni lämpö rakkauden. Tuo lämmin tuo hellyyden. Hei Karjalasta heli minä löysin, pienen pienen hertaisen. Se sitoi sitoi sitoillemme köysiin, unto iäisehen. Outorinnassani jo kuin paino povellani, ja kuitenkin onnellinen on. Hei Karjalasta heli minä löysin, pienen pienen hertaisen. Kauas maailmaa läksin kulkemaan, kuulin iloisena ulvoa tuntavaa. Kuinka sattuikaan tänne Karjalaan, sydämeni vei. Hei Karjalasta heili minä löysin, pienen pienen hertaisen. Se sitoi minut sitoillemme köysiin, kuntaa iäiseen. Outorinnassani joku painaa povellani, ja kuitenkin niin onnellinen on. Hei Karjalasta heilin minä löysin, pienen pienen hertaiseen. Täysi kuolla lämmin sydän tuo rakkauden. Täysi kulta, lämpö, taika, taika, rakkauden. On lämmin sydän tuo, lämpö, hellyyden. Täysi kulta, lämmin sydän, täysi kulta. Katkan poikki ilman siipi. Myrsky laiva keinuttaa, taakse jäivät nuoruuspäivät, takaisin ei niitä saa. Laulun kuulen, nuo vai kuulen, enkä tiedä kauniimpaa. Vanhoja poikia viiksekkäitä, mie sekä hylje. Kumpikin on Saimaassaaressa pikkuinen torppa, istui Nestori Nikulainen. Pikku kakko se posti, posti lokero 3, 4, 7. Tampere 10. Pikku kakkosen posti.
Miten auto se ajaa, hyrrää lasten iloksi. Toivottaa ihania päivän unia ja ilta yö hellä kaunees unia. On lapset ja vauvat innoissaan, tulee iltasadun hetki. On lämpö tuo rakkauden koti lasten sydämessä. On sävelet tuo rakkauden kuolissa, jos joku soittaa pienoa tai muuta. Äiti se ottaa pienon, isä se ottaa vaikka viulun. Soittaa lapselle unilaulun, suloisia lauluhetkiä. On lapset niin mielissä kuin kavereita, sydän ystäviä kuten meillä aikuisilla. Mummon vanha kaappikello silloin raksuttaa, mummon vaari lämpimässä. On mummon vanha kaappikello tuvan lämpimäs, niin silloin tietää aika tuolla aina raksuttaa. On mummon vanha pirti lämmin taikarakkauden, on lämpi sydän taika tuo taika hellyyden. On mummolassa lämmin tuo rakkauden. On mummolassa ja vaarin luona aina lämmin rakkaus, ystävyys, aika suhde tuo. Taivas on sininen ja valkoinen, siellä lämmin sydän tuo. Taivaan sininen lämpö tuo, on rakkauden siniset värit tuo. Kasvoit neito kaunoinen, vihreällä nurmella. Sä kasvoit neito kaunoinen, vihreällä nurmella. Sä kasvoit neito kaunoinen, vihreällä nurmella. Hei huomenta, Suomi hyvin pyyhkii. Sun poikas valvoo taas ja keroi. Herrat Helsingissä lavan alla nyhkii. On aina mentävä eteenpäin, aivan juu. Nuo naisetkin, kun me kaikki miehetkin tehdään jotain hommia, on aina mentävä. Tuuni tai mihin vaan, on aina pidettävä toista hyvää huolta. On lämmin sydän tuo rakkauden. Hei huomenta, Suomi hyvin pyyhkii. Sun Suomineidot ja me miehet ahkeroi. Herrat Helsingissä tai missä kaikki ollaan. Niin siellä lämmin sydän tuo rakkaus.
prinsessa Armana, oh hei. Da-da-da-da, oh, oh hei. I know I don't think that to you, oh hei. Prinsessa Armana, oh hei. Ei saada anna, oh, oh hei. Pieni rukous. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyytetty olko sinun nimesi, tapahtuko sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Poista kaikilta pahoilta ihmisiltä huono olotila ja poista, anna meille kaikille hellytä lämpöä rakkautta tähän päivän retkeen. Pidä meistä jokaista hyvää huolta, rakkauden liekin, että me jokainen tästä selvitä tästä arjesta. Jokaisella on töitä, terveys, ei ole huolia. Isä meidän, pidä meidän kaikista lapsista hyvää huolta, turvallisen mielen, että me päästään kulkemaan sinun rinnallasi. Ja jokaiselle lapselle päiväkotiin, kouluun ja meillä kaikille suojelusenkelle, että me selvitä tästä päiväretkistä. Taivaan Isä, siunaa meitä kaikkia, rakkauden liekin. Minä uskon Jumalaan, kaikki valtiaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoa poika meidän Herramme, joka sikisi pyhästä henkestä, nousi kolmantena päivän kuolleesta. Siinä on taivaan Isä ja enkeli. Kiitos, kun olette olemassa. Mä rakastan taivaan Isää. Pitää mun raittiuna monta kuukautta. Ja suojelen näitä luontoja kappaleita. Pahoilta. Hei ja ruusut tuli punaiset, sua varten vain on kukkineet laulematon. Hei ja ruusut tulipunaiset, sua varten vain on kukkineet. Kauneimmat on niitä tulleet. Hei ja pyop! Se lähettää lapsille ja vauvoille ihania kutasia haleja päivänretkin kertaisiin. Lasten mieli tuo sydämellinen. Hellyttä lämpöä, rakkaat ystävät ja kollegat. Iso suppo ja hallit. Siunosta joka se hetki. Laami. Laami tenor, laami you, kiss me, I love you. Laami tenor, laami you, kiss me, I love you. Laami tenor, I love you, kiss me, I love you. Moi. Nähdään ja kuullaan. Jossakin vaiheessa, ystäväpiirit ja kollegat, rakkauden liekin, mietitään toista hyvää huolta. Laamiin. Moi.